About allergies. Can certain ingredient avoid skin allergies? Allergioista hieman. Voivatko tietyt ainesosat ehkäistä allergioita? Allergies are the biggest skin disease of this millennium. Tämän vuosituhannen suurin ongelma ovat allergiat. And of course, more and more consumers are affected by this kind of skin imbalance. Ja yhä useampi kuluttaja joutuu tähän epätasapainoon. The question is what to do. Kysymys kuuluu, mitä tehdä asialle. And the answer is number one, Ensinnäkin avoid using skincare that contains ingredients that may cause allergy. tärkeintä on välttää hoitotuotteita, jotka sisältävät ihoallergiaa aiheuttavia aineita. Number two, Toiseksi use exclusively skincare that can prevent allergies. tulisi käyttää ihonhoitotuotteita, jotka ehkäisevät allergioita. We give you this information which is based on the blue list. Tämä tieto annetaan teille, joka perustuu siniseen kirjaan. What are the most non-allergy ingredients? Mitkä ovat yleisimmät ei-allergiaa aiheuttavat aineet? Those friendly ingredients Nämä ihoystävälliset ainesosat are well known by the medicine, on hyvin tunnettuja lääketieteessä by the dermatology, ja ihotautilääkäreiden keskuudessa. and coming to this seminar, Tulemalla tähän seminaariin we'll bring this awareness to you. annamme sinulle tämän tiedon What are the most friendly ingredients to our skin? siitä, mitkä ovat meidän iholle hyödyllisimmät ja ystävällisimmät ainesosat. Meaning, what kind of ingredients Tämä tarkoittaa sitä, että minkälaisia ainesosia, will never trigger an allergy? minkälaiset ainesosat eivät koskaan aiheuta allergiaa. The opposite, Toisaalta they will protect you against any possible allergy. ne myöskin suojaavat allergioilta.